huomenta. Kello on vasta vähän yli 5, niin muut nukkuu vielä. Ja tää on se mun oma tähtihetki, kun mä saan juoda yksin rauhassa kahvin. Mä rakastan sitä, kun ei ole vielä kukaan muu herännyt. Mä oon yksin vaan hereillä, niin silloin mä juon vaan kahvin ihan hiljaisuudessa. Mä en ikinä ota mitään puhelinta tai someekaan niin kuin aamupala pöytään tai silloin kun mä juon aamukahvia. Vaan mä haluan olla silloin ihan yksin ja hiljaisuudessa. Joskus saatan jonkun lehden ottaa, jos on joku tullut joku lehti, mitä en ole lukenut, mutta useimmiten en mitään. Tai sitten, jos on jotain, niin sitten otan sen päiväkirjan, mihin mä kirjoitan. Mä oon muuten jatkanut vielä sitä päiväkirjan kirjoittamista, kun mä tein mulle silloin semmoisen haasteen, että mä kirjoitan joka päivä jotain. No se ei enää ole niin, että mä kirjoitan ihan joka päivä jotain, mutta kirjoitan kuitenkin, sanotaanko ehkä noin 3-5 kertaa viikossa. Yritän kirjoittaa niitä iloisiakin asioita, eikä aina vaan, jos on niin kuin joku murhe tai pelko tai jotain. Meillä on nytten, mulla on opiskelusta kesälomaa ja mä oon aloittanut kasvihuoneprojektia. Mä oon laittanut sinne jo jotain kasvamaan ja en niin paljon kuin viime vuonna. Viime vuonna se kasvoi vähän liian täyteen ehkä, mutta se olikin mun ensimmäinen vuosi, niin nyt mä oon oppinut siitä ehkä jotain. Ja sitten mä teen tonne alas semmoisen kasvatusaltaan, mihin mä laitan sitten kesäkurpitsaa. Mulla oli viime vuonna se kasvihuoneessa, mutta se pärjää ihan hyvin avomaallakin. Ja se vie niin paljon tilaa. Mulla oli kaksi, niin ne vei niin kuin puolet siitä yhden kasvihuoneen siinä seinällä olevasta semmoisesta altaasta. Karjalla kahvia syliin, onneksi ei ole enää niin kuuma. Niin, se vei puolet siitä, niin nyt mä ajattelin, että mä laitan sinne alas avomaalle. Ja pitää vaan yrittää jotenkin suojata ne, koska viime vuonna sieltä alhaalta kävi peurat jossain vaiheessa syömässä kaikki niin, ettei ne menisi nyt sitten hukkaan siellä. Mä en tiedä, tykkääkö ne kesäkurpitsasta, mutta tuntuu, että niille menee melkein mikä vaan. Mutta enemmän se on niin, että se menee sitten loppukesästä, kun alkaa kasvillisuus vähenee jotenkin, että tuntuu, että sitten ne syö enemmän kaikkia niitä istutuksia. Tänä vuonna mulla on saanut olla tulppaanikin rauhassa. Peuroilta tai jäniksiltä en ole varma, kummat ne kävi silloin viime vuonna syömässä. Mutta joo, niin nyt on sitä kasvihuoneprojektia taas päässyt jatkamaan, mikä on ihanaa. Ja odotan kovasti, että sieltä pääsee jo keräilemään satoa. Olen sieltä jotain persiliaa saanut jo, mutta en kauheasti vielä mitään muuta. Ja ruoasipulia. Mun sireenit on vähän nuukahtanut tässä vieressä, mutta kaunit ne on silti.